Racing Bullsin, eli Visa Cash App RB, tai mikä ikinä tämän tallin nimikään on, niin sen värityksen julkistus. En ehtinyt katsoa tätäkään livenä, tää tuli 9:ltä Suomen aikaa, niin katsotaan tälle jälkikäteen YouTubesta. Tää on kuulemma aika hyvä ollut, joten odotukset on isot ja korkealla. Siitä pyörimään. Saamerikollujalla. Okei, mä tykkään näistä asuista kyllä. Nää on todella samanlaiset kuin mitä Williamsilla on. Mä tykkään molemmista kyllä tähän asti todella paljon. Ja tää on jotenkin hassua nähdä tää kuskipari kyllä yhä. Siellä on auto, Visa lukee. Cash App. Siis tää NASA-avaruushommeli teema on kyllä. Skifi, ihan hauska. Siinä on aika paljon punaista. Orlen Cash App Visa. Logon perään. Visa. Joo. Hugo. Ai niin, Hugo Bosski on tässä niinku sponsorina, okei. Okay. Sehän oli se ensimmäinen, että suutti taas olla Hugo Boss F1 Team. On muuten paljon väriä. Come on, muut tiimit, ottakaa opiksenne. Vitsi, toi Red Bull on siisti tossa. Kuskin pään takana kanssa. Wow! Wow. Tähän stoppi. Hei. Nyt on kuulee yritystä. Huhhuh. Mä olin tosi skeptinen ton punaisen kanssa, kun mä näin tosta väläyksen, mut siis huhhuh. Tässä ei ole, niin kuin, ei ole odottu mitään half measurea tai semmoista niin kuin puolivillasta, vaan tässä ihan oikeasti on otettu valkoista reilusti, on otettu punaista reilusti. Nämä värit matchaat keskenään paljon paremmin kuin vaikka viime vuonna. Ja siis, joo, mä en muista mikä se tölkin nimi on Red Bullista. Mä etin tähän videoversioon sen kuvan tohon noin, niin tää näyttää ihan täsmälleen sillä. Tää sininen sävy, mä kyllä tykkään tästä tosi paljon, ja koska tässä autossa on oikeasti sinistä, niin tää tulee Williamsiin verrattuna myös erottua todella hyvin. Niin. Ei ole saman näköinen niin kuin viime vuonna oli toi Haasia. Alfa Tauri viime vuonna näytti ihan samalta monesta eri kuvakulmasta, niin nyt on saatu sitä erotteluja. Tää on jotenkin niinku, en mä tiedä voiko sanoa näin, mutta tää on niinku klassisemman näköinen, kuin mitä noin moni muu on tolleen niinku tosi moderni ja muuta. Musta tässä tulee niinku joku vanhempi, parempi aika niinku mieleen jotenkin. Jos lähtisi itse suunnittelemaan autoa, niin ikinä mä ottais tällaisia värejä, mutta joo, joku tässä iskee itelle silti. Pelkkää logoahan tää on ja pelkkää niinku, tää on tämmönen PR-pommi, mutta sitähän tässä on haettu ja tästä kohdasta mä tykkään paljon. Ja sit just, että se jatkuu niinku tonne. Renkaissa on menty yksinkertaisella. Toi punainen viiva on todella siisti tossa vanteen reunassa. Siivissä itseasiassa mä annan sen verran. Nää reunat siivissä ois voinut taka- ja etusiivessä olla vielä valkoiset. Ne ois saanut semmonen ekstra iskun tähän näin. Toi sininen esimerkiksi. On kumpi tahansa väri, mutta toi musta vähän uppoo nyt tonne. Muuten tässä on käytetty väriä todella hyvin. Tästä mä kans tykkään itseasiassa, että tää on valkoinen. Valkoisella pohjalla toi Visa-logo, ja tää on vissii, mä nyt en tiedä, onko tää nyt sit Visa-sininen tää auto, vai olisiko tää ihan hitusenni tummempaa sävyä. Kans se, että on tuotu toi niinku, toi lähes identtinen tohon Toro Rosso Red Bulli sijoittelun toi logo tossa ylhäällä, niin erittäin hyvä, ja se on niinku todella hienosti toteutettu. Samoin, että Visa lukee tästä tälleen siististi, niinku se kuuluukin olla siinä. Tuolla itse niin Hondakin logo on tuolla ja sit tässä on niinku joka ikiseen paikkaan mihin mahtuu, niin on heitetty jotain. Onneksi tää ei ole kyllä Hugo Boss F1 Team, se olisi ollut jo vähän. Punainen istuu tähän ylempään niin paljon paremmin. Se pilasi omasta mielestä aivan täysintä viime vuoden liveryn, niin nyt se on siisti. Se totta kai mikä harmittaa, niin tässä oli enemmän justiinsa tuotu tuota Italian lippu ja muuta, että se oli niinku tuolla ja sillä ja sitten tuolla takasiivessäkin oli. Että se totta kai niinku on sitten lähtenyt pois tästä tämän vuoden tallista. Ja tässä on, jos ymmärsin oikein, niin aika paljon siirretty myöskin tonne britteihin tuota toimintaa sieltä Italiasta. Ideana on vissi, että yhdistetään noin tallien toiminta Red Bullilla ja mikä, onko tää nyt sit RB? Sanotaan RB:ksi sitten. RB Red Bulli hommat yhdistetään sinne britteihin enimmäkseen, niin se on vähän edullisempaa ja järkevämpää sitten pyöritellä kahta tallia. Toi on ihan siistiä, että se koko logo on niinku tossa yhdisteltynä. Tää sininen, tää värikombo on niinku todella onnistunut mun mielestä. Ja tosi tällainen niinku muista poikkeava. Tää on jotenkin tosi jännää, että mä tykkään tästä. En osais niinku etukäteen sanoa, että tää on siistiä. Siis toi Orlen sopii tähän autoon niin paljon paremmin. Ja esimerkiksi tämmönen pieni juttu, että tässä on värit niinku käännetty toistepäin, miten oli tässä viime vuonna, niin istuu paremmin. Nimi on yhä, se on niinku yksi rumimpia nimiä, mitä ollaan kuullut tässä lajissa, mutta
onneksi auto on ihan siisti. Siinä oli mun ensi fiilistä live-reaktio. Kerro kommenteissa, mitä mieltä olit itse tästä autosta. Oli kyllä siisti. Omasta mielestä, ehdottomasti.